Iklu. Jääpalatsi. Keuruun kylmiä. Meidän kotiareenalla on monta nimeä. Täällä Keuruun jäähallissa on tapahtunut uskomattomia asioita viime vuosina. Ja nyt me etsitään ihmisten joukkueen kotiluolalle nimikkosponsoria. Nyt on käynnissä iso kampanja, missä kaikkien siihen mukaan lähteneiden yritysten kesken arvotaan Keuruun jäähallin nimikkosponsorin paikka kahdelle seuraavalle mestiskaudelle. Tässä kampanjassa on kolme erilaista pakettia ja lisäksi jokainen yritys, joka tähän mukaan lähtee, on mukana tarina mestismestareista dokumentissa, mikä ilmestyy myös ensi syksynä. Katso kampanjan lisätiedot kotisivulta ja tuu mukaan ihmisten joukkueen tarinaan, kun me lähdetään rakentamaan uutta haastavan koronakauden jälkeen.